Mikäs porukka se? Niin. Vastaakaanpa siihen kysymykseen. Mitäs te teette? Kuka johtaa? Mistä? Mikä on homma nimi? Tässä me vaan ollaan. Mistä kysynyt ketään lupaa? Meille on joku sanonut, että täällä saa ihan vapaasti olla. Ei ole. Kuka on se, joka... Air-motellin omistaja. Ei varmasti ole se. Hän sanoi mulle viime vuonna. Sanottiin meille viime vuonna videolta, mutta että tässä saa ihan vapaasti olla. Ei saa. Kunhan ei lähde tohon noin hiljaa. Ei se. Siis mistä olisi saanut sitten edes kuvia? Joo. Joo ei se ihan niin. Sitten vielä homma kesken. Koska siis sanotaan, että siis se minkä takia niin asia siis joutuu ympäristölupa ja se on semmoinen vähän pirullinen. Se niinku rajoittaa sitä. Ja se, multa löytyy ymmärrystä, että jos tuossa asfaltilla ajatte ja kuvaat, ei siinä kenenkään, ei se kellekään mitään maksa. Eiks niin? Joo. Periaatteessa ei saa olla. Onko teidän homma kesken ja vielä aurinko paistaa? Älkää menkö pehmeille. Okei. Ei semmoista lupaa ole olemassa. En tiedä, luffaatteko tätä. Joo. Niin kuin sanottu, en mä mitään lupaa anna, mutta en mä teitä hätistäkin. Okei. Kiitos.